Ensimmäinen kokonainen päivä Balilla. Tuosta lentomatkasta olisi kerrottavaa aika paljonkin, mutta otetaan se jossain vaiheessa myöhemmin. Nyt lähdetään ensimmäistä kertaa tälle päiväsaikaa kiertäjät tuonne kaupunkia. Hyvältä ja lämpimältä tuntuu ja näyttää. Hintataso. Eilen käytiin syömässä yhdet burgerit yöllä täällä. Oli kyllä tosi hyvän makuiset. Oikohan siinä taisi olla tarjous ostaa 2 ja saat 3 ilmaiseksi, niin tulikohan siinä joku 5 € ehkä burgerin hintaa tai jotain vastaavaa. Nyt tultiin ehkä tästä vähän paikallisempaa syömään. Hinnat on tällaista niinku 2-3 € ehkä ruoka. Tuli otettu itse tällainen mie goreng, joka tarkoittaa ilmeisesti nuudeleita, kanaa ja kasviksia ja munaa. Ja sitten 35 000 paikallista oli hinta ja 15 000 on suunnilleen 1 €. Ja sitten siihen kaveriksi otin appelsiinimehu, niin ainakin täällä listassa tuore mehu Fresh Choice on 25 000, eli aika kohtuulliset hinnat tässä paikassa. Katsotaan kohta, miltä ruoka näyttää ja maistuu. Ruokaa tuu nyt pöytään ja ainakin näyttää tosi hyvältä. Aika hyvän kokoinen annos mun mielestä, esimerkiksi niinku reilun 2 € hintaa. Ja täällä tietysti kun vähän jännittää kaiken maailman salmonella ja mitä muuta voi ollakaan maailmassa, niin tykkää kun muna on paistettu molemmat puolet kypsäksi. Nyt on ateria syöty tai sen verran mitä sai syötyä, toi aika tuista ehkä meikäläisen makuun jopa. Et tuntuu, että 2019, vaikka mä söin aika paljon noissa paikallisissa varungeissa, niin ei tullut törmätty ihan näin tuiseen ruokaa. Mut muuten oli kyllä älyttömän hyvä, ja jos mä oon suunnilleen kärryin tosta hinnasta, että se olisi vähän päälle 3 € ton ison appelsiinimehun kanssa, niin kyllä täytyy sanoa, että hintalaatuisuhde oli ihan kohdillaan, jopa tietäen sen aikaisemman palireissun ja hintatason silloin. Tyytyväinen tähän ateriaan. Seuraavaksi varmaan lähdetään vähän hotellille katsomaan, ollaanko saatu vaihdettua huonetta. Ja sen jälkeen ehkä katselee, miten löytyisi tuolta Rantakadulta kävelyreittejä. Pääsisikö siellä pyörätuolillakin kelaamaan vaikka kohti Kutaa. Voin suositella, jos ainakin sieltä on vähän tuista. Ei ole valitettavasti esteetön paikka, mutta tuosta on aina yksi isompi kynnys tai pari pientä porrasta. Meillä on täällä tällainen ihan kiva huone. Vähän pelotti, kun katsoi netistä arvosteluja, kun oli varannut jo huoneen ja siellä oli antanut ihmiset 4/10 ja sanonut, että kyppäri haisee. Ei tämä nyt mun mielestä yhtään niin huono ollut ainakaan, mitä ihmiset antoi arvosteluissaan ymmärtää, että kyllähän tää kosteutta kerää ja varmaan se nyt kuuluu tänne Balille ja jotain muutenkin pientä hommaa, mutta kyllä tää ihan hintalaatusuhteelta on mun mielestä nätti paikka ja kivat maisemat tuosta parvekkeeltakin. Saaks tätä zoomattua jollain? Ei GoPro zoomattu meidän. Varmaan muutama kiisa tultu edestakas tuolta hotellilta ja saavuttu tähän rantaan. Ja tästä ilmeisesti saattaa lähteä tuonne jonkinnäköinen rantaväylä, mitä minäkin voisin päästä pyörätuolilla, ei nyt mikään helpoin, niin pyörätuolillakin eteenpäin. Tässä on paikka edessä, missä tuli käytyy 2019 kaljalla. Se on aika hieno tuonne rantanäkymä tuo etuosassa, mutta ei mennä nyt kattelee sitä. Nyt ollaan ilmeisesti jo aika lähellä Kutaa, mutta tää rantareitti menee tässä väliin silleen, että on pakko väliin nousta tuohon sivukadulle ylös. Siinä on kyllä tosi ruuhkaista hetkiä, siinä on aika vaikea mennä pyörätuojaan, mutta kun pääsee tähän, niin tässä on kyllä ihan kiva kelailla. Tultiin sitten kumminkin lopulta tähän kaljapaikkaan, missä käytiin myös 2019. Aluksihan tuossa on ihan nätti sää ja niin kuin sit huomaa, niin sade iski ja kaikki tuli siihen katoksen alle sadetta suojaan.
Nyt on käyty rantakatuun vähän kelailemassa ja yksi kokiskin tuli juotua siellä. Alkoi sataa jossain vaiheessa iltaa, että se on tässä sadekauden ilmeisesti aika normaalia, että illalla öisin sataa kovasti. Tultiin tässä meidän hotellin lähellä, pääsee ihan siistin olosee ravintolaan ja tuli toi chicken satay, johon viime reissua rakastui, niin tilattuu tässä. Ei ehkä ihan niin halpa hinta kuin Varungissa, mutta katsotaan saako täällä jotain ekstraa muuta kuin nätin ympäristö ja live-soittoja. Nyt on ruoka vähän saapunut pöytään ja ehkä jotain selitystä myös siihen, minkä takia hinnat on vähän kovemmat kuin niissä Varungmestoissa, että tuolla on vähän niin kuin hiiliä noiden sateenvartaiden alla ja siinä pää on sitten ne vartaat. Ja pakko sanoa, että onhan tällainen niin kuin, ehkä kertakokemuksen ainakin ihan hieno, mutta ehkä sitten jatkossa voi ottaa sen chicken satayn silleen normaalisti tehtynä ja ei niin fansisti, mutta on kyllä makea systeemi. Nyt on syöty ruuat ja oli kyllä tosi hyvä ja oli ihan se näyttävä se annos. Kokiksen kanssa toi chicken satay setti oli noin ehkä 8 €. Siihen tuli joku pieni vero vielä päälle. Ihan hyvä setti, mutta varmaan ehkä syön katukeittiössä puolet halvemmalla tai vähän reilukin jatkossa. Toinen kokonainen päivä itse täällä Palilla ja tää Semeniakis, missä me majoitutaan. Ja tuossa takana näkyy hotelli. Eikä kävin yhden paikallisen kanssa pari bissellä ja nukuin sitten vähän pidempää tästä tänään aamua. Tää on nyt taas aika aurinkoinen, vähän tuulinen ilma ja ajattelin lähteä etsiä vähän ruokaa ja katsoa, että mitä näkyy ympäriinsä. Ihan muutamasta metri tosta meidän hotellista on tällainen Seminyak Village. Vähän niinku kauppakeskus, tuossa on toinenkin osa ja ajattelin lähteä katsoa vähän, että löytyisikö täältä jotain syötävää. Ja ihan niinku vielä tarkistaa paremmin, että löytyykö tästä toisesta osasta invaveski, koska yleensä näistä kauppakeskuksista löytyy aika hyvää prosenttia, niin se on aina hyvä tietää, että mistä on sellaisia hyviä saatavilla. Väliaikatietona en löytänyt kuin rappusreittejä tuonne yössä Seminyak Villageen, mutta katsellaan ja kierrellään vielä vähän. Tässä kyljessä on vähän niinku tällainen toinen osa, mutta mun mielestä ne ei ole ihan yhdessä, mutta katsotaan pääsisikö tässä, kun tässä on hissi tuonne yössä ainakin, niin pääsisikö jostain sinne toiseenkin osaan tuota kauppakeskusta. Tää ylhäällä on ainakin jonkinnäköistä tällaista aika siistiä ruokamaailmapaikkaa ja olisiko joku siisti hierontapaikkakin. On näköjään vähän kesken erästäkin vielä. Tai remontin alla olevaa, mutta joo, ei tästä ainakaan pääse sinne Villagen puolelle, eli se kauppakeskus ainakaan tämänhetkisen tiedon ei sovellu meikäläiselle. Mä tulin nyt tähän ylös syömään, tässä on ihan kivat maisemat, vähän saa varjoa ja tässä on tuuletukset ja kaikki pelaa hyvin. On ihan kohtuinen hintakin tällaiseksi siistiksi paikaksi. Mä otin sen chicken sateen, jonka mä söin kanssa eilen. 65 tonnia, 50 tonnia on noin 3 €, ja tähän kuuluu jo riisikin mukaan. Ja kokiksen otin siihen päälle, en ole varma mikä on hinta. Wifinkin sai tässä paikassa toimimaan. Mä voisin varmaan vähän kertoa tosta lentomatkasta tässä ruokaa odotellessa, että kiinalainen lentoyhtiö ei kyllä noita pyörätuoliasioita hoida ihan parhaalla tavalla. Aika yleinen sellainen sääntö, että kun pari vuorokautta aikaisemmin ilmoittaa, niin saa pyörätuoliavustusta ja sit pitkään lennoilla myös sellaisen lentokonepyörätuolin sinne koneeseen, että pääsee vaikka vessassa helposti käymään sen avulla, mutta kiinalaisilla se etukäteen ilmoittaminen ei oikein onnistunut mitenkään. Mä ilmoitin yli 90 tuntia aikaisemmin, eli reilusti yli 48 tuntia mun avun tarpeesta, ja sitten pari päivää sen jälkeen vastasi, että joo, pitäisi ilmoittaa 48 tuntia aikaisemmin, minkä mä olin todellakin tehnyt, ja että hei voi luvata apua. Ja no, lentokoneeseen ei ollut sitä tuolia, ja vessassa käynti oli, sanotaanko, vähän niin kuin haaste, ja siinä sai tehdä omat kikkailunsa. Sitten välilaskua tuolla Shanghaissa, niin saatiin vasta liput seuraavalle lennolle siellä, ja siinä portilla, missä niitä lippuja annettiin, niin odotettiin pari tuntia ennen kuin päästiin tavallaan sinne lentoalueelle, mistä jatketaan ja odottaa ruokailua, ja mulla ei oikein ikinä selvinnyt, että minkä takia me odotettiin siinä se pari tuntia. Ja sitten ne kuljetti mua eka siellä sellaisen lentokenttäpyörätuoli, jolla viedään sinne lentokoneeseen, eli joka on tosi kapea, mahtuu mennä siellä käytävillä, ja siinä ei ole mitään kelausrenkaita, millä pääsi sitten kelaamaan, niin ne eka kuljetti sen pari tuntia mua siellä reilu sillä, ja sitten siinä pienen kyselyn jälkeen sai sellaisen ison sairaalatuoli, jolla pääsi itse kelaa sen 7 tunnin välilaskun aikana siellä lentokentällä. Muuten lentokoneessa oli ihan kyllä hyvät ruuat ja juomaa sai niin kuin vapaasti ottaa siellä.
Mutta toi pyörätuoliavustus ei kyllä pelannut tuo, oliko joku June Ajo Airlines, niin ei pelannut ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Sitten perille päästyä, niin eka siinä kun kysyin, että missä mun pyörätuoli on, kun yleensä tuodaan siihen lentokoneen luukulle, mihin sut autetaan siellä käytävä pyörätuolilla, niin se oma pyörätuoli vastaan, niin ne vaan kertoi, että joo, ei näkynyt missään ruumassa mitään pyörätuoli. Siinä vaiheessa iski pieni huoli. No, meidät päästettiin kumminkin pikakaistoja näiden viisumihakemusten ja tällaisten kohtien ohi siellä lentokentällä. Ja sitten odotettiin jännittyneenä laukkuja ja pyörätuolia, ja kyllähän se onneksi sieltä lopulta tuli. Ja 18€ suunnilleen maksettiin taksista tänne Semenjakkiin. No ihan kohtuu hinta siinä puolen yön maissa, kun oli aika väsy molemmilla, kun melkein vuorokausi valvottu. Mä nukuin muutaman tunnin siinä lennolla ja loppu hyvin, kaikki hyvin. Nyt tosiaan toista kokonaista päivää nautitaan täällä Balilla. Tässä paikassa itse asiassa tarjoilu oikein ihan yhtä siistiä kuin siinä eilisessä paikassa. Ja hinta sitten vielä kumminkin muutaman kympi halvempi, ja tähän ei taida tuoda edes sitä veroja päälle, niin kyllä kelpaa. Ja tässä on itse asiassa näköjään kaksi kastiketta, että tuon maapähkinäkastikkeen lisäksi mitä mä rakastan, niin ja joku tuollainen punainen ehkä vähän chilikastikekin. Hauska pieni grilli. On ihan älyttömän hyvä. Ruoka oli hyvä, ja tuossa katsoin just laskun loppusumman muuntimella euroiksi, niin se oli sellainen 6,42€, eli toi chicken 100 settiä tää kokis. Ihan ok tähän paikkaan. Saa varmasti jostain kokiksella, 3-4 myös. Katsotaan mitä sit lähdetään tekemään. Varmaan vähän kiertäjät tuohon ulos, ja tekis mieli ottaa ehkä ensimmäinen kookosvesi tää reissussa, niin nääkin myy tässä paikassa kookoksia, mut mä vaihan nyt paikkaa ja lähden etsiä jostain muualta tätä kookosvettä. Mulla on vaan 3 tai 4 shortsit tähän reissuun. 4 shortsit taitaa tähän reissuun ja joku 9 teepaitaa, niin ettei joudu käymään ihan joka päivä shortsien takia sitten viemässä tavaroita pesua, niin pitää katsella varmaan tästä uusia shortseja. En ehkä tästä osta, mut katsella vähän hintatasoja, millaista on tarjonta ympäriinsä. Viihtyisä paikka kuunnella live-musiikkia. Special for you, Stockholm you. Stockholm you. A gallows feeling down deep in my soul that I just... Tästä kohtaa ranta, en pääse ihan tonne rannalle, mutta on tässä kyllä ihan komeeta. Tuossa alhaalla joku myy kookosvettä. Mä en ehkä ihan siihen pääse pyörätuoliin, mutta mä ajattelin huuttaa tästä aidan yli hänelle ja kysyä, myyskö se mulle kookoksen tänne ylös, ja aivan varmasti myy. Ja palvelu pelas niin kuin arvasin. Nyt mulla on siinä viidakkoveitsellä auki hakattu tuore kylmä kookosvesi. Näillä näkymillä niin kelpaa. 35 tonnia oli hinta ja 15 tonnia on noin euro. Tuli tavattua tuossa just ranskalainen ammattisukeltaja, jonka kanssa juttein varmaan joku 10 minuuttia. Sekin oli saapunut just eikä tänne ja aikoo täälläkin lähteä sukelluksille. Näytti tuossa kännykältä omia sukellusvideoita kanssa mulle. Oli kyllä kiva rupatella vähän. Tästä heti rannan tuntumasta löytyy vessat ja suihkut, jotka on kyllä halvalla hinnalla käytössä, että niin kuin taulussa lukee 5000 paikallista. Siinä on hyvin jyrkkä ramppikin, mitä ei kyllä kukaan ainakaan kelaamalla pyörätuolilla yksin ylös mene. Enkä nyt varsinaisesti usko, että siellä sisällä silti odottaa vaikka ramppi onkin, niin invavessaan, mutta muille tiedoksi.
Täällä on välillä ruuhkaa monessa paikkaa, mutta silti on kyllä monessa kohtaa järkevämpi vetää tää auto tiellä ja koittaa vaan väistää mopoja ja autoja ja toivoo, että nekin väistää sua, koska tosta jalkakäytävät joutuu vähän joka välissä hyppää pois, kun tulee jotain reikää maassa tai joku tolppa eteen, mistä ei pääse pyörätuolia ja sit saattaa tuosta aika iso katukynnystä joutuu hyppiä alas pyörätuoliin, niin sekä ei ole kovin turvallista, että pyörätuoli voi hajoa parin ekan päivän aikana bagireissussa, niin mieluummin pitää sitä kunnossa ja koittaa selviä vaikka tässä autotien reunassa. Hauska huomata, kun hotelli tarjoaa tällaisen hammasharjan ja hammastahnasetin, niin näköjään se tuo joka päivä uuden, vaikka ei todellakaan olisi tarvetta. Ja myös itse tuli tuotu omat. Ja tähän päättyikin sitten tämä ensimmäinen video, ei mitkään huonot maisemat editoida. Mä sanon tätä aika harvoin, mutta jos haluatte nähdä lisää tätä valita videoita, niin ottakaa kanava seurantaa ja tilaukseen, niin pystytte mukana meiningissä. Saan antaa myös palautetta.